Keskiyö. Ei mitään tyhmää mörköä olekaan. Toivottavasti ei. Ihan älytöntä. Painun kotiin, minua unettaa. Emme voi valvoa koko yötä. Hyvä on. Minä lähden nyt, ettäs tiedätte. Muista selusta. Kulje vain avointa tietä. Yritätte pelotella minua. Minä en helposti pelästy. Hui. Se on täällä. Eikä ole! Mörköjä ei ole olemassakaan. Äkillinen tuulenpuuska puhalsi kynttilät sammuksiin. Ei siellä ketään ole. Hyvä. Mikään ei estä Nipsua lähtemästä kotiin. Myöntäkää, ettei mörköjä ole olemassa. Pelottelitte vain. Petipuhetta. Ei ketään. Eikö? Oletko varma? Taidat olla oikeassa. Ei ketään. Säikytimme sen tiehensä. Mörkö otti jalat alleen. Siinä se on. Tervepä terve horot, haluatteko munaa perseeseen? Mörkö, olisimme iloisia, jos lähtisit kotiin. Ja vitut lähen tulin raiskaa teidät. Hermostutat vieraamme. Ai niin vai läski paska? Sinun täytyy lähteä. Ui vittu ase alas täs keida ei parane ymmärrätsä. Lähde ennen kuin lasken 10. Et uskalla hintti.